Huomenta päivää. Nyt katsotaan tasavirjos järjestelmäkamera valotusohjelmat silloin nopeasti ja pintapuolisesti läpi. Toki tämä sitten pätee muihinkin kameroihin, missä nyt sattuu sellaiset olemaan, että esimerkiksi tällainen pikkukamera, niin tässä on nyt samat valotusohjelmat käytännössä sitten olemassa. Ja nämä sitten on lähinnä vain noissa halvoissa ja keskihintaisissa, että yleensä valmistajien huippumalleissa ei löydy muuta kuin P, eli jonkinlainen automaatti, ajan esivalinta, aukon esivalinta ja täyskäsisäätö. Niistä ei löydy kuin neljä yleensä. Ensimmäinen, kun se kamera otetaan sieltä paketista, kun on nostettu uusi kamera, niin se on todennäköisesti täysautomaattiasennossa ja se on merkitty jollain vihreällä merkinnällä, mitä niitä nyt sitten sattuu olemaan, vihreä neljä tai joku muu. Tuli vaan tuohon nyt semmoinen sitten, kaksi esimerkkiä. Ja toi täysautomaattiohjelma on sitten nimensä mukaisesti niin täysautomaatti kuin olla voi. Siinä ei käyttäjä voi valita yhtään mitään, ei aikaa, ei mitään. Ainoastaan sen, että milloin hän painaa laukaisijaa, niin se kuvanottohetki on käyttäjän määriteltävissä. Samoin tämä täysautomaattiohjelma käyttää salamaa yleensä itse täysin automaattisesti halusta tai ei. Siellä ei myöskään sitten nämä niin sanotut edistyneet toiminnot ole käytössä. Esimerkiksi RAW-kuvaus ei toimi tällä vihreällä asennolla. Ja mitä siellä nyt sattuu muutakin sitten olemaan näitä niin sanottuja hienouksia. Sitten jos siellä on tällainen oikeastaan sama merkintä, se voi kyllä olla valkoisella, mutta jos siinä on suora kaide, jonka sisällä on salamankuva ja sitten siinä on vedetty viiva yli tai joku tämmöinen vastaava, niin tämä on myös täysautomaattiohjelma, jossa ei hienoudet yleensä toimi. Ero siihen vihreeseen on nyt se, että tässä salama yliviivatussa salamassa se salamalaite ei toimi. Aika loogista kuitenkin. Tällainen täysautomaattiohjelma suoraan sanoen, jos nyt järjestelmäkamera nostaa, niin mä en kyllä ymmärrä, että tämmöistä on siinä kameravalmistaja pistänyt. Koska jos järjestelmäkameran nostaa, niin mun mielestäni niin sitten on jo sen verran kiinnostunut valokuvauksesta, että on valmis hiukan opettelemaan alkeita. Mutta tällainen sieltä nyt yleensä löytyy. Sitten siinä vieressä on P-kirjain. Se täytyy taas luntata. Tulee sanoista Program Auto Expose, joka sitten on käännetty ohjelmoitu automaattivalotus. Tämä on nyt siinä mielessä automaattiohjelma edelleen niin kuin tuo vihreäkin, mutta tässä asennossa salama yleensä ei toimi. Vaikka olisi pilkko pimeätä, niin se kamera ei sitä salamaa rysäytä. Se täytyy itse ymmärtää, pistää päälle, jos se salama siinä nyt kamerassa on mukana. Kaikissa rungoissa ei ole pikkusalamaa, täytyy ostaa erikseen. Samaten P-asennossa toimii kaikki nämä kameran niin sanotut hienoudet. RAW-kuvaus on käytössä. Ohjelman siirto, muistaakseni se oli sellainen, jo toimii. Eli siis valotusta voi muuttaa niin, että se valotetaan samalla tavalla, mutta siihen käytetään eri ajan ja aukon yhdistelmää. Ylivalotus toimii, alivalotus toimii, kaikki tämmöiset hienoudet, mitä siinä kamerassa on, tässä P-asennossa yleensä toimii ihan käyttäjän haluamalla tavalla. Käyttäjä joutuu siis tekemään nyt jotakin. Ja tämä on nyt se asento, millä mä itse kuvaan oikeastaan, no melkein kaikki, sanotaanko 99%. Tämä on siis eräänlainen automaattiasento tämäkin, mutta siinä on nyt nämä hienoudet mukana, mitä siinä sitten valmistaja runko on laittanut. Sitten siellä on sellainen kuin TV, on Canonin käyttämä. Nikon käyttää samasta toiminnasta kirjainta S.
TV, se ei nyt tarkoita televisiota, kun on kamerasta kyse, vaan se tulee sanoista time value, aika-arvo. S on sitten taas, joka on ikoninen, niin se on shutter speed, eli suljin nopeus. Mutta kutsuu sitä nyt millä nimellä vaan, niin kyse on kuitenkin suljin ajan valinnasta. Eli siinä käyttäjä valitsee valotusajan, jolla haluaa kameran ottava, ja se on sitten aina siinä. Kamera sitten hakee siihen sopivan aukon kaveriksi. Saattaa toimia, että tuo iso arvokin, jos siellä on automaatti päällä, niin kuin muistaakseni tuossa mun järkkärissä, niin se iso arvon saa kyllä automaatille muissakin. En ole nyt kokeillut, mutta katsokaa omasta kamerasta, niin se käyttöohje kannattaa lukea, vaikka siellä onkin 500 jotain sivua. Eli tämä on nyt sellainen puoliautomaattiasento. Käyttäjä valitti, että tällä valotusajalla toimitaan nyt toistaiseksi, ja kamera hakee aukon. Jos tulee kirkas auringonpaiste, muuttuu pilviseksi, niin se kamera säätää aukkoa niin, että se toimii. Tietysti jos mennään sitten tiettyjä raja-arvojen ulkopuolelle, niin se kamera kyllä varoittaa, että hetkinen, nyt ei ole oikein hyvä idea. Todennäköisesti ottaa kuitenkin kuvan, mutta se on sitten pieles valotuksellisesti. Sitten siellä on seuraavana AV, on Canonin käyttämä ja Nikon käyttää ihan pelkkää A-kirjaa. AV, niin kuin aperture value, eli aukkoarvo. Tämä on nyt edelleen, niin kuin tuo äskeinenkin, sellainen puoliautomaattiasento, jos niin halutaan sanoa. Mutta nyt käyttäjä valitsee aukon ja sillä pelataan koko ajan, ja kamera hakee siihen sitten aina valotustilanteen mukaan sopivan valotusajan. Eli aukko pysyy nyt koko ajan samana, mutta valotusaika voi olla mitä vaan. Sitten siinä tulee semmoinen M-kirjain, ja tämä on nyt se, mikä jossain vaiheessa ainakin aloittelevaa kuvaajaa pelottaa hirveästi. M, niin kuin manual, eli käsisäätö. Tämä on nyt sellainen, että se on niin käyttäjän hallittavissa se kamera kuin olla ja voi. Se kamera ei tee mitään itse. Käsisäädössä kuvaajan pitää valita sekä aukko että aika, valotusaika. Ja tietysti isoarvoakin pystyy sitten säätelemään miten haluaa. Ainoa mitä se kamera tasa-asennus oikeastaan on, niin se kertoo mielipiteensä, että nyt menee yli tai ali tai jotain sinne päin. Ja jos mennään oikein pahasti, niin saattaa ruveta vilkuttelemaankin niitä. Ja ilmeisesti tämä on nyt se, kun se rupeaa vilkuttaa, jos ei ihan tiedä, mitä se kamera yrittää kertoa, niin pelottaa ilmeisesti sitten jonkun verran. Ja harva tätä manuaaliasentoa, eli käsisäätöä käyttää. Mutta ei se niin pelottavaa, kun voisi luulla. Se vaatii vaan hiukan tietämystä ja opettelua, mutta kyllä se yleensä aika helppo on sitten käyttää, jos sellaista haluaa. Ennenhän silloin vuonna miekka ja kirves, eli kun dinosauruksetkin täällä vaelteli, niin eihän kamerassa oikeastaan ollut muuta kuin tämmöinen manuaaliasento, että se kuvaaja nyt vaan piti ymmärtää, mitä hän on tekemässä. Ja sitten siellä on varmaan jossain vaiheessa valintakiekkoa tai valikkoa tai mikä tapa onkin, on semmoinen kuin B niin kuin Bertta tai Bravo tai millä sitten haluakin, mutta pehmeä B, oikein pehmeä B. Se tulee sanasta bulb, ja tämä on nyt sellainen erikoistoiminta, jossa valotusaika, se on nyt sitten se, mitä se sattuu olemaan, eli käyttäjä painaa riippuen nyt taas vähän kamerasta, mutta joko painaa laukaisia pohjaa, ja niin kauan kuin se on pohjassa, niin siellä on suljin auki, eli valoa menee sisään. Tai sitten jos esimerkiksi taitaa olla muistaakseni jossain oli, että jos on kaukolaukaisia, niin ensimmäinen napsaus avaa sulkimen ja toinen napsaus sulkee sen. Siellä on vähän taas vaihtoehtoja valmistajasta ja kameratyypistä, mutta lukekaa nyt se tämän kokoinen käyttöohjekirja, jonka joudutte itse kuitenkin printtaa, kun ne toimitetaan PDF-nä nykyään, mutta kyllä se siellä on selitetty. Jos ei olla siinä
valintakiekossa tai suoraan siinä, niin se saattaa olla muistaakseni joku Nikonin malli taisi käyttää niin, että se onkin siellä ajan esivalintapuolella, ei kun, oliko se automaattia, se on kuitenkin se aika pitää rullata toiseen ääripäähän. Yleensä se on näissä halvoissa keskihintaisissa, niin se on 30 sekuntia se pisin. Sitten kun siitä naksa ottaa vielä yhden pidemmäksi, niin sitten sinne tulee se bulb-palppi. Ei muuta tarkoita hehkulamppuakaan sitten tämäkään. Mutta siinä on, missä sitä voisi käyttää, no ilotustulitusten kuvaaminen voisi olla ehkä yksi, missä tämmöinen pitkään. Mä en ole sitä oikeastaan itse käyttänyt muuta kuin kokeeksi, että se nyt toimii. Sitten siellä on semmoisia valmiita ohjelmia, joissa se kameravalmistaja on yrittänyt tehdä säädöt jo mahdollisimman pitkälle valmiiksi. Tuossa mun Canonissa niin se on SCN, joka tulee sanasta seen. Sitten se saattaa joissain malleissa, että siellä on semmoisia kuvia siinä pyörylässä valmiina. Siellä on semmoinen juoksijan kuva ja siellä on vuoren kuva ja mitä kaikkea, mutta katsokaa taas se ohjekirja. Nämä on semmoisia valmiita ohjelmia, joissa siis tosiaan on säädetty. Ja nyt kun mä tästä lonttaan, niin ensimmäinen on, tai en mä tiedä, järjestys voi olla mitä vaan, mutta siellä on yleensä lähikuvaus saadaan tällä toimintaa, jos siellä ei ole mitään muuta erityistä kikkaretta tai nappia, jolla se saa. Lähikuvaus voi olla jopa ihan hyödyllinen. Yleensä se kamera ei tee tarkennusta kovin lähelle, mutta tämä lähikuvauksen kytkeminen, niin silloin se tarkentaa niin lähelle kuin se nyt voi. Mutta sitten siellä on sellainen kuin muotokuvaus. Siinä on yleensä joku päänkuva. Tässä on nyt sellainen, että se kamera pyrkii käyttämään suurinta aukkoa, mitä sieltä löytyy. Ja idea on siinä, että tausta sumenee, eli se kohde siinä tulee niin näkyviin. Mun mielestä on vähän turha, koska sen voi tuolla aukon esivallana tehdä ihan saman, että sieltä on vetää aukon neloseen tai kakkosen, niin kyllä varmasti on taustat sumeita, ei ole pelko, että siellä tuolla näkyisi oikein kovin paljon terävää. Ja sitten, mikä siellä oli? Sitten siellä on maisemakuva, se on se vuoren kuva. No siinä mennään taas toiseen ääripäähän, että siellä on se aukko mahdollisimman pieni, jotta terävyysalue on mahdollisimman suuri. Totta kai kun maisemaa kuvataan, niin siellä pitää terävyyttä olla sitten kutakuinkin reippaasti. Mikäs siellä sitten? Sitten siellä on se urheilukuvaus, joka on joku juoksija tai joku. Tässä se kamera pyrkii käyttämään mahdollisimman nopeita suljinaikaa. Idea on tietysti se, että juoksija tai mikä sitten onkin, niin se liike pysähtyisi, että se ei jää sumeeksi sinne. Niin kuin nyt tietää, jos on liikkuva kohde ja valotus aika pitkä, niin eihän siitä saa terävää millään. Kaikki muu on terävää, paitsi se kohde. Tämä nyt on taas mun mielestäni turha. Käyttäisi ajan esivalintaa esimerkiksi, niin sillähän sen saisi. No, nämä nyt on näitä. Mikäs siellä sitten oli? Siellä oli, no toisaalta löytyy mun kamerassa semmoinen kuin yökuvaus tässä. Tämä on nyt sitten sellainen, että siinä on taas mahdollisimman pitkä valotusaika ja se saattaa jopa rapsauttaa salamaa siellä. Tässä on nyt kai jo tarkoitus, että salamalla valaistaa se ihan se kameran lähellä oleva alue ja sitten se pitkä valotusaika tuo sieltä taustasta jotain esiin. Se kai siinä tarkoitus on. Periaatteessa tämänkin voisi jollain olla muilla ohjelmilla tehdä kyllä, vaikka sitten sillä käsisäädöllä. Sellainen siellä nyt sitten kuitenkin on tehty. Tässä nämä nyt olisi tällainen hyvin nopeasti pähkinänkuoressa. Itse mä nyt tosiaan käytän B-ohjelmaa. Sulinajan esivalinta on ihan hyvä. Aukon esivalinta on hyvä. Käsisäätöstä valotusta mä olen käyttänyt studiosalamalaitteiden kanssa. Niissähän on nykyään se, sanoisiko hienous, jonkun mielestä ongelma. Että nuo järjestelmäkamerat ei osaa keskustella pääsääntöisesti näiden studiosalamalaitteiden kanssa. Esimerkiksi
Elinkromen salamalaitteen kun tuolta ostaa, niin siellä pystyy salaman tehoa säätämään ja sitten kun se heijastetaan, ties minkä joko sateenvarjon tai jonkun softboxin läpi tai jotain, niin ei se kamera tiedä niistä yhtään mitään. Ainoa mitä se kamera sille salamalle kertoo, kun se tuonne asianmukaisesti kytketään, on se, että nyt saa välähtää. Mutta kun se kamera ei tiedä salaman asetuksista mitään, ei etäisyyksistä mitään, kuin kaukana se salama ja millaisen matkan se kulkee se valo, niin jos se pistää millä tahansa muulle kuin käsisäädöllä se kamera, niin lopputulos on se, että se kuva on todennäköisesti äärimmäisen paljon ylivalottunut, koska siellä tulee paljon enemmän valoa, mitä se kamera ymmärtää. Tämä on hyvä, missä on se käsisäätö studiosalamalaitteiden kanssa. Eikä se ole niin vaikeaa, yleensä ne on aika pitkälti samanlaiset aukot ja arvot, valotusaika siis. Iso arvo nyt voi yleensä olla satasessa, se ei edes tarvi mitään suurempaa siellä salamalaitteissa. Silloin kostaa tämmöiset oikein studiovehkeet, niin niissä sitä potkuu on kyllä sen verran, että ei ihan heti lopu. Pitäisikö siitä nyt vielä jotain sanoa? Niin on salamalaitteet, jos ne sitten on ja käyttää tuota käsisäätöasentoa, niin se pitää muistaa, että siellä on joku salamatäsmäysaika olemassa, että se voi sitten hiukan ehkä häiritä, mutta yleensä sitten, niin kuin tuossa munkin kamerassa, niin oliko se 250 osa sekunti vai peräti vieläkin nopeampi, mutta jos sinne pistää valotusajaksi vaikka 125 sekunnin osia, niin ei tule salamatäsmäysajan kanssa mitään ongelmia. Mutta joo, tällainen lyhyt kuvaus tästä. Eli itse käytän P-tä joskus suljin aikaa, joskus aukkoon ja sitten studiosalamalla asentoa. Kaikki muut toiminnot siellä kamerassa on mun mielestä vähän turhia. Mutta kukin tavallaan. Se siitä. Mä täällä lähtee kahville tässä välissä. Morjes.